Tässä Luukkaisen opumulla on hyviä uutisia, nimittäin Sun kesä on pelastettu. Spotifysta löytyy tän kesän kovin hitti. Se on meikäläisen kappale Ysäni Boy, jossa on mukana Pasi Anssi sekä Portion Boys. Käy kuuntelemassa nyt lisää soittolistalle ja kerro myös kavereille. Sus tulee Ysäni Boy, aina kun kysärit soi. Engilleni huomi sun muuta nostaa. Mä voin olla sun girl. Mitä sun pitikään sanoa? Niin joo, käy kuuntelemassa Ysäri Boy Spotifysta nyt. Ja hyvää kesää.